pitänyt varata. Joo, olisi pitänyt aina mun aikaa. Sait sitten paperia näin. Mä meinaan menin tän Lappian eilen juuri harjalla läpi. 10 minuuttia peliaikaa ja tilanne 1-1. Tämä ratkaisi sen, kumpi näistä herroista varmistaa lähes suoraan sanottuna jatkopaikkansa. Tuomo, joka voittanut ensimmäisen pelinsä, ja Hans, joka voitti myös ensimmäisen pelinsä. Tuomo ottaa nämä jäähyn siihen, että Hans pääsee pelaamaan 6-7 viimeisestä minuutissa 2 minuuttia ylivoimalla. Rugby, 2 minuuttia kampitus. Haittaako selostus? Kuulette sitä mitään? Hans vetää sinne, tai Dietrot vetää sinne, Datsyuk sai hieman iskua selkään, ja nyt se olisi hyvin purkaa kiekon alueelta pois. Zetterberg tuo sen takaisin nopeasti, ja syöttää maalille, ja Holmström vetää, mutta vetää suoraan Devilsin pelaajaa päin, ja näin veto suuntautuu suoraan ohitte. Lindström ottaa kiekon ja tulee sieltä, siinä hieman oma blokkiin, ja Datsyuk saa kiekon, yrittää vetästä, mutta siinä ehkä hieman näette, että pukisesti lähtee kiekko tänään. Minuutti pelattu ylivoimaa ja Detroitilla ei niin sanotusti yhtään tilannetta jälleen. Niin sanotusti. Lindström tuo kiekko takaisin alueelle. Syöttää sinne maalille, mutta siellä Detsuk hieman enteilee ja ei saa vetoa aikaiseksi. Ja Holik Elias kaksikko tuo kiekon alueelle alivoimalla, mutta hyvä tilanne, mutta päättyy ohi vetoon. Ja Holik jälleen kiekon kanssa. Raffarski ottaa tämän kiekon tässä välissä ja syöttää Holmströmille ja Filppulalle eteen. Näin on Devilsin alivoima pelattu ja Holmström aivan yksin maalilla. Mitä? Ei tee tuosta. Siinä oli kaksikin Detroitin pelaajaa ihan yksin maalilla, mutta Anssi ei vaan.